14 ja Jarkko Koskivähälällä on tietysti sormet pelissä myöskin Jere Murron taustalla valmennuksessa. Se on ollut hieno säväys tähän Keihäskarnevaalien viikonloppuun, alakoululainen, melkein 70, mutta mitä tekee Genki Dean, japanilainen olympiakisojen 9. Lontoon kisoista 77,5 metriin. Sieltä tulee se johtoheitto ja nyt pannaan suomalaisillekin jo vähän painetta. No niin, nyt saatiin vähän hyvännäköistä tekemistä ja nyt siinä oli vähän runtoa tuossa lopussa, että hyvin tuki alkaa vasten, mutta aika vahvasti oikealta karkaa käsi, että vähän aukeaa tuo heitto näytti itsekin, että aika matalaa lähti, mutta uskotaan, että japanilainen vähän sytyttää nyt ja avaa Tonille sitten semmoisen hyvän heittomahdollisuuden, sitten painaa saman tien Genki ohi. Mies saatava taas takaisin ruotuun. Genki Dean Japanista 77,87 ensimmäisellä kierroksella. Kakkoskierroksella tähän mennessä on nähty vain yksi 70 metrin ylitys ja se on Daniel Bainbridgein 70,40. Nythän voisi karata suomalaisilta vieläkin kauemmaksi japanilainen olympiakisojen 9. Ja Keihäs tulee sinne aika lailla samoihin lukemiin. Hän on selvästi tähän mennessä paras heittäjä ja tietää sen itsekin. Tuollainen 7,8 on hyvin lähellä myöskin, kun tämä heitto on saatu mitattua. Joo, selvästi paremmin vasen puoli kylki pysyy piilossa ja pystyy niinku pidemmän vedon samaan aikaiseksi ja aiheuttaa siihen ja tukijalka pitää selkeästi paremmin mitä suomalaisilla tässä nyt on nähty ja hyvä sulku ja tukimaahan ja saa sieltä hyvät paineet ja 79 on taulussa. Kyllä, parantaa metrillä ja 2 sentillä. Semmoiseen kuntoon, että niistä paikoista ja niistä hyvistä sijoista taistelee. 80 on eväät Genki Deanillä 3. kierroksella kilpailun ylivoimaisella johtajalla, joka paransi jo toisellakin kierroksella tulostaan. Ja Keihäs tulee sinne jälleen samoihin lukemiin. Hänen sarjansa on tänään tasainen 77,87, 78,89 ja nyt 3. heitto ja sen mittausoperaatio on käynnissä. Joo, japanilaisella on hyvä päivä tänään, tasaista työtä, että saapa nähdä, että tarviiko se jonkun siihen, että Toni tuosta nyt pääsee kisaan mukaan vielä, että saa heräteltyä niin, että ne taistelee tänään voitosta. Että toivotaan, että saadaan se 80 tuohon, niin pojille tulee hyvä kisa. Bainbridge on jatkossa, mutta Joe Harrisin 67,95 vastaan Toni Keräsen 2 yli astuttua. Siinä on 2 vuosien saatossa. Ja nyt sitten Genki Dean. Kaikki kilpailun ylivoimaisesti pisimmät heitot ovat lähteneet japanilaisen kädestä. Hän voisi tässä yksittäisillä heitoilla vaikka kokonaan vallata tuon palkintokorokkeen tähän asti sillä esityksillään. 80-metrisiä on Keihäskarnevaaleissa nähty. Harrison Peacock jäi 2018 79,56 eikä se 80 nytkään tule rikotuksi, vaikka metrejä olisi tullut 82, mutta hän kierähtää yli tuossa vauhdin ottonsa päätteeksi ja punainen nousee. Oli todella hyvä tuo risteiskelle hyppyä, todella hyvin eteen, niin nyt laitto Genki kyllä tosi hyvästi vauhtia heittoa ja sai piettyä kasansa heiton, mutta harmi sinänsä. Olisi vähän saanut kunnon tuloksen tuohon nyt. 10 kierroksella Genki Dean, japanilainen, paiskasi reilusti päälle 80, jopa 82. Ja kun Keihäskarnevaaleilla yleensä kuitenkin se voittotulos 8 alkaa, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, niin tietysti Dean voi pelastaa tämänkin vuotisen kisan sinne paremmalle puolelle kisahistoriassa. Huuto on kova ja nyt tulee 80 metrin viivalle. Mitataan heitto. Se on hänelle joka tapauksessa pisin heitto tähän mennessä mitatuista. Ja nyt jännätään sitten millä numerolla tulos alkaa. No ei aivan niin hyvä ollut tuo loppu tuossa. Joo, pikkusen viivästyi tuo tukijalan törmäys tuossa, että ei aivan päässyt niin hyvin, niin pitkään vedättään Keihästä, mutta
Katsotaan, Kyllä. riittääkö 80? Kyllä se just riittää. 80.08 Pihtiputaan keihäskarnevaaleilla. 3 viimeisen voittotuloksen keskiarvo 80-77 ja 5 viimeisen tasaan 80 metriä, joten ihan niille edellisille tämä ei vielä voitto keihäskarnevaaleissa aikaisemminkin, muun muassa 2019 Tokion olympialaisissa viime vuonna voittaneelle Liulle, mutta Japaniin ei ole koskaan aikaisemmin keihäskarnevaaleilla ykkössijaa jaettu. Jorma Kinnusen kentällä Pihtiputaalla, jossa yleisö ottaa vielä voittajan kertaalleen suosion osoituksen ja kannustuksen vastaan, ja keihäs nousee ylöspäin. Nouseeko liian korkeassa kaaressa? Vähän siltä vaikuttaa, jää siihen 78, mutta voittaja on tänään ylivoimainen. Kaikki mitatut heitot ja myöskin se yliastuttu olivat pidempiä kuin yhdelläkään muulla tähän mennessä heittäneellä. Dean täytti tehtävänsä, rikkoi 80 rajan. Suomalaiset olivat vaisuja. Toni Keränen kakkonen, 75-22. Teo Takala kolmas, 73-25. Tämä kisa oli taas vähän sellainen aallonpohja suomalaisen keihään heiton tarinan uudessa rakentamisessa, mutta toisaalta tässä on paljon annettu näyttöjä, paljon puristettu itsestään irti, kilpailtu aika runsaastikin alkukauden aikana, ja nyt sitten kuumassa kelissä tämän enempää ei suomalaisista tänään irronnut. Joo, ei sieltä sitten kuitenkaan tullut kun Tonilta enää sitten paranee. Maalien 2022 miesten keihään A-kilpailun voittaja, winner Kenki Dean, Japani Japan 80.08. Näin saatiin 80 rikki täällä keihäskarnevaaleille, ja sitten aletaan jännittämään 22. päivä heinäkuuta aamuyöstä miesten keihään karsinta. Siellä Toni Keränen mukana Oliver Helanderin ja Lassi Etelätalon kanssa.